tänään on tiistai maaliskuun 18. päivä 1997 ja mulla on haastateltavana täällä Erkki Seppä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. No niin, aloitetaan siihen tämmöistä perusjutuista, että missä ja milloin olet syntynyt ja millainen sun perhetausta, että onko sillä ollut vaikutusta sun musiikkiin? No joo, syntymäaika joo, se on helsinkiläisiä. Joo. Se täällä syntynyt ja 18.11.33. Joo. SOS-turva tunnustaa ennen. No ei tarvita. Joo. Oli mitä oli. Että onko sun vanhemmat jompikumpi musikaalisia? No joo, no jossain mielessä tietenkin. Ainakin on auttanut koko aika eteenpäin. Joo. Missä vaiheessa yleensä itse niin kun rupesit innostumaan musiikista? Ja, no se oli, se oli jo kyllä aika varhaisessa vaiheessa. Se oli siellä 40-luvun, oikeastaan sodan aikana jo. Joo. Sodan aikaisia, en minä sano sitä vuosilukua, koska se on väärä kuitenkin. Niin, mutta kuitenkin siinä joskus. Niin, olisiko 43, 44. Et semmosena vähän yli 10-vuotiaana. Joo, kyllä. Joo. No mitäs, mistä instrumentista sä ensiksi innostuit? No, olosuhteiden pakosta niin oli tää kitara yksi semmonen, mistä lähdettiin liikkeelle. Liikkeelle, joo, kyllä. Ja siitä sitten kontrabassoon. Joo, ja siitä sitten kitaran soittoon sitä mä otin ton Immosen, Viljo Immosen tunneilla kävi jo. Ja nyt opetti hyvät soinut, tai sointuja. Joo. Sointuu. Ja sieltä mä se tavallaan niin kuin se sointupohjan sain sitten. Varsinaista kitaristiähän musta ei koskaan tullut. Kyllä jotain, tietenkin jotain kivaa, mutta ei ollut niin kuin, ei oikeastaan tarkoituskaan. Se olisi ollut niin vaikea. Se oli vaan semmoinen kotisointi. Joo. Joo, sitten se meni basson puolelle. Ja joo. Sitä mä en tiedä, minkä takia se sinne meni, mutta ehkä se oli se, en tiedä sitten, se on vaikea. Oliko joku ihanne idoli? Ei semmosia ollut silloin, se oli joku kokonaisuus, joku Benny Goodmanin yhtye oli kokonaisena, ei mulla mitään semmosia, että mä olisin jonkun. Äänilaitteet oli niin surkeat, että niillähän ei olisi voinut mitään kuullakaan. Mm. Että olisi mitään järkevää kuullut. Joo. No joo, missä vaiheessa sitten, tuliko sinulla semmoinen, että rupesitko jotain bändiä kasaamaan? Niin oli meillä siinä Kulman bändi, oli Kulmakundien bändi. Aha. Muistatko, ketä siinä soitteli? No siinä on edes mennyt. Siinä on mennyt. Ajaa, Silanderin Unto, joka on rumpali vieläkin ja elää, niin on siinä mukana. Joo. On vieläkin soittamassa. Joo. No missä se esiinnyt eka kerran? No sen bändin kanssa ei esiinnyt. Että se oli ihan vaan niinku omaksi iloksenne? Ja joo. Joo. Moi! Mä pääsin semmoisiin piireihin, missä käytiin keikoilla. Joo. Ja se oli 40-lukua ja 48-9. Joo. Mä muistatko, missä oli ensimmäinen keikka? Kyllä se Helsingissä oli joku häätilaisuus. Niin, että se oli tämmöinen yksityistilaisuus? Niin. Joo, ei kai sitä muuten julkisiin uskaltanut lähteä, ei kehdannut. No muistat sä, ketä soitti siellä eikä keikalla? Ei. Järven päästä oli yksi. Se on turha kysyä. No, mutta kyllä siellä ihan kiva. Kyllä jotain hyvääkin soitettiin varmaan. Joo. Koska ei heti heitetty ulos.
Ja pyydettiin toisenkin kerran jo muuallekin. Mä en tiedä, se ei ollut minun järjestämiä. Se oli se, mä en jaksa muistaa kuka se. Se on Järvenpäästä, se oli se kaveri. Se oli aika paljonkin sitten 50-luvulla esillä se bändi täällä Helsingin ympäristössä. Joo. Niin, ja mitä tuohon tulee, niin mä olin Oiva Nummelinin oppilaana. Aha. Se on kaikkien bassojen isä. Aha. Se on oikeastaan ensimmäinen semmoinen bassonsoittaja täällä Suomessa. Joo. Ja hän antoi sinulle opit sitten. No, mä olin monta vuotta hänen oppilaanaan. Joo. Että varsinaista konsikseen menoa ei 40-luvulla ei voinut ajatellakaan. Joo. Meikäläinen. Ja kansankonservatoriossa oli semmoinen tilanne, että ei ollut basonsoittajia pyrkimässä tai oppilaaksi pyrkimässä, niitä ei ollut niin monta ennen ottanut opettajaa sinne. Joo, että koko linjaa ei sitten perustettu. Niin, ei ollut semmoista, ei yhden kahden takia opettajaa sinne palkattu. Ja ehkä vielä sekin, katsotaan, että se on se, en saanut tarpeeksi palkkaa siitä. Niin. Kannattanut yhden oppilaan takia kauheita vaivaa. Joo. Et siinä mielessä mä oon tämä instrumentti on vähän kärsinyt Waterloolta kuin niin, aikanaan. Joo. Joo, mutta sä et kuitenkin yksityisopetusta sitten. Ja erittäin hieno ja hyvä. Joo. Ihan konsisluokkaa, paitsi sitten teoria ja kaikki tommonen tietenkin jäi pois. Niin. Mutta en niinkään tarvinnut, koska mullahan oli taas semmoinen sointupohjainen tieto. Mä en jäänyt taas siinä mielessä kiikkiin oikeastaan, että korva sanoi sitten, että niin, ja tiesin mitä sointurakenne on ja semmoista. No, mites? Ja sitten, kun alkoi nämä levyt paranee, niin saatiin nämä krahisevat pois ja alkoi tulla näitä äänilaitteita, niin äänikin parani ja niistä sai jotain selvillekin. Joo, sai vähän vinkkejä. Ja niin, ja sieltähän se opiskelu, paras opiskelu. Joo, eli kuuntelemalla vaan. Kuuntelemalla, joo. Kuinka paljon sä yleensä harjoittelit sitten, että sä harjoittelit kyllä seitsiksi? Harjoiteltiin, tai minäkin kyllä, se pikkuikäni. Joo. Siellä monta, en mä nyt sano, että semmoinen pari-kolme tuntiikin, pari-kolme-neljä päivää, ja en mä niin tarkkaan pitänyt sitä. Joo. Aina sitten, kun oli tunti lähellä, niin sitten piti jo pinnistää. Piti vähän skarpata. Olihan niitä muitakin menoja. Juu, juu. Ja keikkojakin kun oli tulossa, niin piti sitten vähän siellä. Joo, niitäkin oli joo, kyllä. Niitäkin takia joo. Joo. Joo, se oli ihan joo. Mites, oliks sun mielestä niinku tarpeeksi noita keikkoja? Että Niitä olisi ollut, niitä oli silloin hirveästi. Että olisi ollut enemmän kuin jakso soittaa. Joo, niin voi sanoa kyllä joo, kyllä se oli ihan mahdotonta aikaa. Minä en nyt niin hirveästi tehnyt sitä hommaa, mutta sitten tuli tuossa 50-luvun vaihteessa, niin tuli tenkkapoo ja kyllä mä sitten, kun mä vanhenin sen verran, niin kyllä mä sitten aloin miettiä, että mitä tuossa kannattaa tehdä. No, Että ammattiikin pitää saada ja niin se Jumala antaa se iso raha siihen aikaan. Niin. Kun ajatellaan, että joku oppipoika tai joku olisi tai sitten jo olisi mennytkin oppiin tai lukenut, niin se olisi kestänyt taas niin monta vuotta ennen kuin mä olisin saanut rahaa. Joo. Että kyllä se voitti sitten. Elikkä tämä musiikki. Joo. Se on
Eli sä oot ollut niin kuin ihan ammattimainen muusikko. Mä olen ollut jo 50. Mä olen ollut vuodesta 51. Mä olen menin seiskariin. Mä olin aika naapuri, just pääsin sisään sinne. Tää pääsi ihan moni iso kokoinen. Ja oli semmonen Harri. No, voi. Harri. Vanha fikelisti, viulisti, trumpetisti, erittäin eteläsoittaja, niin siellä oli bandleaderinä. Sitten oli meitä Wagerin Ati, oli Alf Wager, oli sitten pianossa, ja Seppälän Yrjö Seppälä oli rummuissa, ja siinä oli yksi soittokunnan kaveri oli sitten soittamassa klarinettia ja fonis. Se on viihdemusiikin kanssa tekemisissä ollut jo Viipurissa. Se on kai Viipurista jostain sieltä, ennen kuin vielä. Paljon kierrellyt, en muista nimeä voi. Nämä on tämmöisiä asioita. Mutta siihen tuli sitten Kahramo Harri, tämä mä oikeastaan otin se sinne ja sain puhuttua sen sinne. Se on semmoinen vähän nuorekkaan, samanikäinen kuin minäkin, ja se tuli sinne sitten. Ja jostain syystä, en mä tiedä oliko tämä pois lähdössä, ja niin kai vaihdettiin. Siinä oli hyvä bändi. Se oli vain ravintola, mä olin puoli vuotta siellä. Ja niin, että yhtä soittaa samassa ravintolassa. Niin joo. Mä jään pois. Ja oikeastaan jysäyksen tälle kaikille antoi se, että mä olin sitten Hämeen Ollia tuuraamassa samana vuonna, se oli joskus 51 keväällä. Joo. Mä oltiin Heinolassa, ja silloin oli semmoinen pikku kokoonpano Ollilla, ja siinä oli kitara Åke Granholm, ja sitten oli Virtaseikka ja Melakoski, ja sitten Synnöve oli laulamassa, ja sitten oli tämä, tämä rumpari oli siinä. Oikeastaan siitä se sitten niin kuin muodostui se. Se lähti se oikein vahvasti sitä ammatti käyntiin. Joo, oikeastaan se oli semmoinen aika vahva keikka, että pärjäsin sen verran hyvin siinä bändissä silloin. Hämeen oli bändissä, että laskin, että kyllä tässä nyt jotain täytyy tehdä. Joo. Silloin ei ollut semmoisia jämitilaisuuksia nimittäin Helsingissä ainakaan. Mm. Että olisi voinut vähän niin kuin kokeilla hartioita. Niin. Joo. Että se oli sitten mentävä keikalle. Ja eikö ne ollut enemmän tämmöisiä tanssimusiikkikeikkoja? Tanssimusiikkikeikkoja, joo, no, kaikki kyllä. Olihan niitä sitten orkesterikilpailuja. Ne oli sitten siihenkin aikaan, mutta en mä tiedä, ei kukaan pyytänyt, enkä minä puhunut. Joo. Oli niitä semmoisia, ja oltiinhan me sitten joskus 53 yhdessä orkesterikilpailussa. Olen parissakin ollut. Joo. Se oli meitä oli silloin Nordströmin Nisse oli, ja sitten oli tämä Kahramo ja Mortensonin Lasse oli, ja se oli 53 jo, ja sitten oli Valastien Eki. Sen mä muistan, että se olisi ollut siellä, mutta mene jo tiedä. Oli rummuissa. Ja joo. Kai me jotenkin pärjättiinkin siellä. Sitten tuli semmoinen aikakausi, joskus Salon Jaken kanssa oltiin. Se oli 5 jotain sitä luokkaa kanssa. Onko se nyt 5254, jompikumpi. Mä menin siihen Ronnie Crankin
Ronnie Crankin bändiin 52. Joo. Se oli loppuvuodesta, joo, eli se oli olympialaisten jälkeen, koska mä olin ennen sitä Espilässä taas sitten olympialaisten aikana ja ennen sitä. Joo. Joo, niin se ajoittuu sinne johonkin elokuuhun, kun mä otin sen Klippanilla. Ja niin se lähti sitten pikkuhiljaa pöriin. Se oli hyvä bändi, se Ronnin bändi. Ja olihan se Espilän bändikin. Ihan hyviä soittajia siinä. Ja sitten se pikkuhiljaa lähtee se ura sitten. Alkoi tulee 50-luvun alussa, oli niitä radiosoittoja ja ei mitään levytyksiä vielä ole, mutta radiosoittoja. Radiossa kuitenkin siinä. Joo. Ihan joskus. Meillä oli vielä semmoinen koesoittotilaisuus vielä ennen kuin ne hyväksyi sen. Joo. Ja vuosiluku ei sammu, olisiko se 52 tai 3, jota mä en epäile 52. Joo, kuitenkin sitä 50-luvun alkua. Joo, ihan sitä joo. Käytiin koessoittamassa siellä ja kyllä meidät hyväksyttiin ja niin me tehtiin siellä. Päästiin sitten esiintymäänkin. Niin joo, kyllä me saatiin joo sen ohjelmaan. Sä sanoit tuossa, että silloin ei ollut vielä levytyksiä, mutta oliko sulla sitä myöhemmin levytyksiä? No joo, 50-luvun se alkoi sitten se ruljanssi. Joo. Siitä se alkoi. Oliko se niitä paljonkin? Oli niitä kyllä. Ei 50-luvulla ei niin paljon vielä, mutta sitten tämä hullu 60-luku, se oli ihan. Nimittäin kaikkihan perustuu siihen, että ihmisillä ei ollut levysoittimia. Aikaisemmin. Niin, kun ne oli siinä veivikrammarissa. Veivikrammarissa vielä kiinni nämä ihmiset ja ne alkoi ne kehittymään vasta nämä vahvistajat ja levysoittajat alkoi vasta 50-luvun puolella loppupuolelta kehittymään. Tuli näitä uudenlaisia levysoittajia ja saiko radion kautta kuulla ja kuunnella. Ja sitten 60-luku kun tuli, niin sehän oli ihan mahtavaa sitten se. Ihmisillä alkoi olla varaa ostaa jo levysoittimet ja kunnon laitteet. Joo, ja sitten myös levyjä. Myöskin levyjä. Joo. Niin, hänen käsi kädessä kulkee. Joo. Joo, kyllä siellä 50-luvulla, ja kyllähän me 50-luvullakin oli jo loppupuolelta. Oli jo levytyksiä. Juu. Mä oon 56 oli ensimmäinen. 57 tehtiin oliko ainakin noin. Skandian musiikki teki silloin noin pari kertaa kuussa tai oliko jotain semmoista. Tuli tää Finlevy Elifatser. Joo. Tuli mukaan ja nämä muutkin pikkuhiljaa. Joo. Siinä ja itsehän se olikin ammattisoittoa ihan aamusta iltaa 60-luvulla. Siellä ei nimittäin sellainen 18 tunnin päivä, niin niitä tehtiin useita. Joo. Niitä tehtiin hirveän useita. Joko TV:n takia meillä oli joku pari-kolme levytystä päivässä, sitten mentiin TV:hen, TV:n laitteet petti ja meidän piti lähteä matkalle. Meillä oli keikka välissä, mentiin hoitamaan se keikka pois, tultiin yöllä takaisin suorittamaan se ohjelma loppu, koska se oli ajasta kiinni niillä taas. Joo. Rankkaa ollut.
On, on. Ja tuossa 80-luvullakin oli vielä semmoinen 18 tunnin päivä, mutta niitä ei paljon enää jaksa sillä. Eikä pysty. Joo. Kyllä mä tuossa kaivelin vanhoja allakoita justiin nimenomaan, kun tarvittiin tietoa ja kun niitä vilahti, niitä semmoisia pitkiä päiviä, niin mulla oli, tuli vaan mieleen yksikin päivä, se oli tuossa jo 60-luvulla, 60 olisiko se 4 tai 5, koska meillä oli Karula silloin solistina. Jaa. Valasteen orkesterissa ja tota, me oltiin kaksi levytystä tehty aamupäivällä ja se oli Finlevylle ja sitten Skandialle. Sitten me mentiin radioon iltapäiväksi ja se on semmoinen yleisötilaisuus, se oli P.H. Nymanin semmoinen yleisötilaisuus radiointi. Jaa. Se loppui siellä 8-9 paikkeilla. Ja sieltä mentiin sitten Metsäliittoon, kyllä se 8 loppui se radio. Sitten mentiin Metsäliittoon ja se oli semmoinen onneksi semmoinen lyhyt keikka, se loppui 12 ja siitä taas sitten suoraan 12 yöllä, eli 24, niin mentiin Aasloniin. Ja se oli onneksi, nyt ei ollut pitkä matka kylläkään, että se Etelä-Espalta, niin siihen Fabianin kadun Aasloniin, niin se oli lyhyt matka. Ja sieltä sitten sekin oli taas joku 3-4 aikaa pois. Joo. Et siinä tuli päivää, jukrakynit tuli tehty, voi hitto. Joo. Missä sulla oli sitä oikein nukkumaan ehti? No, eipä siinä paljon enää. Paljon. Kahvia vaan. Kahvia aamulla ja taas ulos. Joo. Ja monta pukua piti olla mukana. Joo. Lähti keikalle, niin jaha, siellä pitää olla se. Se on smokkikeikka ja sitten tuossa pitää olla yleisötilaisuus, se on tuo puku ja klubiasu tai jotain vastaan. Ne oli autossa ja joo, isot pakasit mukana. No niin, ne piti olla. Joo. Ei ehtinyt mihinkään. Joo. Joo. No, kun sä oot niin paljon tuommoista soittamista tehnyt, niin oot sä koskaan itse innostunut sitten säveltämään? Ei. Niitä kyllähän ja aina joku melodia tuolla päässä pyörii, mutta ei se. En mä tiedä, täällä on semmosia turhia säveltäjiä täällä Suomen maassa jo niin perkeleesti, että muuten tietää. No aivan turhia semmosia mielettömiä, en mä tiedä. Tää kustannut kummallinen, että ne julkaisee tommosia hirveitä tekeleitä. Joo. Et mieluummin oot soittanut vaan muiden tekemiä hyviä sävellyksiä. No juu. Joo. Mulla oli se vielä se hyvä puoli, että niinkään mun aikakauteeni ei niin tota osunut näitä suomalaisia säveltäjiä. Joo. Paitsi nyt mitä Finlevyllä jouduin tekemään tietenkin Kärjentopin kanssa ja sitten jotain pienempää, mutta yleensä mä oon päässyt tekemään kaikki tää länsimainen musiikki, mikä oli 50-luvulla ja 60-luvulla ja 70-luvulla, että silloin ei ollut vielä tämä suomalaisen sävellyksen buumi. Joo, niin kuin tällä hetkellä taas niin, enemmänkin on. Pelkästään. Joo. En mulla siinä mielessä mitään, kaikki on, ei, sieltä löytyy varmaan hyvää musaa, en mä sitä. Mutta meillä oli erilainen tyyli. Se ei ollut tommoista, no ei rockia, ei ollut, oli jotain pientä rockia silloin 60-luvulla soitettiin, mutta se oli tommoista tanssittavaa, niin kuin voisi sanoa, että niin kuin Amerikan humppaa. Joo, ymmärrän mitä tarkoitat kyllä. Enemmän Foxtrotia, joo. Siltä pohjat ja sitten nämä kaikki radion tanssiorkesterin. Ne on niin, ne tuli siihen kaikki samalla.
jatsattavaa. Joo, osaatko sanoa yhtä, että kuinka monta levytystä sä oot tehnyt? Satoja? Joo, eikö mä oon tehnyt tuhansia. Tuhansia. Mä oon jotain semmonen, nyt en pysty sanoa mistä lukua, kun tää EU-direktiivi sai aikaiseksi sen, että Gramexin korvauspiiri muuttui sillä lailla, että se aikaistettiin sitä lakia. Se vuodesta 61, kun se alkoi aikoinaan, niin se aikaistettiin 46. Aha. Ja nyt tämä koko tämä 50-luku, mihinkä mä oon päässyt vaikuttaa, niin niistä ei ole vielä kerätty tietoa. Joo, että se on niinku työn alla. Se on työn alla. Joo. Mutta semmoinen 8000 päälle tulee menemään pitkälti levytystä. No se on tosi kunnioitettava määrä. No joo, kyllä se on. On, se on siellä semmoisia, niin kahden jotain, siinä 80 000 raidan välissä se on se saldo. Se on paljon. Et kyllä me tehtiin silloin töitä paljon. Joo. Tehtiin yötä myöten ja studioita oli niin, se on kans se studiopula oli yksi semmoinen asia, että se pani tekemään. Mm. Tuli nämä tämmöiset levyyhtiöt tietenkin vaati sitä päiväaikaa. Ja sitten muille annettiin sitten niin sitä yöaikaa. Mm. Siellä oli monta yösoittoa, semmoista filmimusiikkia, kun piti saada valmiiksi määrättyyn päivään. Et samalla viikolla tehtiin sitä filmimusiikkia ja että se saatiin ensiesitys kuntoon, niin se piti olla keskiviikkona, oliko se nyt sanotaan nyt vaikka tai torstai-aamuna johonkin aikaa valmis. Niin, sitten yötä myöten tehtiin. Se oli pakko tehdä. Joo. Tai ei mikään pakko, ei mikään ole pakko. No, mutta kyllä se raha oli kivaa silloin, kun herättiin sitä. Ja sitä kun yleensä tarvitsee tuohon. Joo. No mites oot sä koskaan, kun sä sanoit siinä alussa, että sä oot aika hyvää opetusta itse, että oot sä itse sitten opettanut ketään? Ei, ei mulla epäret kestä siihen. Kyllä mulla jotain pieniä oppilaita, mutta semmonen, on sekin vielä yksi kaveri. Joo. Mutta ei siinä tule mitään. Joo, ettei oikein niinku. Ei siihen, se oli semmoista hommaa silloin, että se olisi vaatinut sitten, se olisi vaatinut vähän enemmän studeraamista ja vähän toisenlaista. Mulle ei riitä päreet semmoiseen. Ei riittänyt päreet semmoiseen. Joo. Se pedagogin homma on, se vaatii ihan omanlaista mentaliteettia. Erittäin pitkän pinnan. Joo, niin tekee joo. Ei se. Pedagogi on ihan oma ilmiö. No, mitäs mieltä muuten sitten olet tässä niin kuin ihan, mietitään jatsin ja yleensä muusikon elämän tulevaisuutta. Että Jatsi on, joo, kyllä. Se on surkea. Meillä oli kultainen aika 50-luvulla ja 60-luvun puoleen väliin saakka me, kun kaikki puhuu jostain tangobuumista, niin ei meillä semmoista tangobuumia ollut meidän bändissä, niin. Missä me toimittiin. Mä jatkettiin, meillä oli niin kuin Salon Jaakon bändi alkoi vuodesta, oliko se nyt 54 tai 55. Jaa. Ja sitten se jatkui ja se
Jaakko jäi pois sitten, kun sillä alkoi tulla niitä Skandia-musiikin levytysmestarihommia ja sovitushommaa, niin se Jaakko jäi pois meiltä joskus 60 ja olisikohan se ollut yksi tai jotain siinä. Joo, koska sitten tuli Nakke, Johanssonin Nakke tilalle ja pianon siinä. Ja ei meillä ollut koskaan mitään puhettakaan, että me oltaisiin jotain iskelmamusiikkiin soitettu. Ei. Ei. Et se oli enemmän tämmöistä niinku... Se oli sitä Amerikan humppaa, niin. Kyllä. Kyllä se oli ihan, ja joskus ihan kovaakin jatsia soitettiin. Joo. Ja kyllä tangot ja oli vähissä ja kyllä oli valssit vähissä. Niin. Ei tarvinnut. Ei tarvinnut, että no, te ilmeisesti esiinnyt enemmän sitten... Semmoisissa paikoissa. Stadissa enemmän. Joo. Kyllähän meillä oli silloin loppuaikoina, olikohan se... Silloin kun Karula oli meillä, niin kyllä ne tuot Pohjanmaan tangon lavalle, jos saisi tilattua meidän bändi sinne. Mm. Mä sanoin, että ei ole, jos te takaatte turvallisuuden ja sen, ettei tarvitse soittaa tangoa, niin me voidaan tulla. Ei ne suostunut semmoiseen. Ei suostuneet. Siellä olisi täytynyt soittaa tangoa. No siellä olisi joutunut. Mä sanoinkin sille järjestäjälle, että eihän tosta tule mitään, että Karula alkaisi laulaa tangoja. No ei. Ensinnäkään ei niin, että se on ihan mieletön ajatus. Joo. Vaasa ja Kokkola, nämä ruotsalaisseudut, niin nämähän oli hienoja paikkoja käydä soittamassa. Joo. Niillä on, kun niillä oli kaikkihan, niin ja kun ne kuunteli vaan Ruotsin radio, ne oppii. Kyllä, katsoi vaan ja kuuntelee tämänkin päivän suomenkielistä tai suomen ruotsinkielistä ohjelmaa, niin kyllä siellä ei humppaa paljon soiteta. Ei, se on kyllä totta. Niin. Et se perinne on niillä ihan toisenlainen. Ja on saanut se sama. Se oli justiin Vaasassa ja Kokkola. Kyllä ne kuunteli Ruotsin radioa ja sieltähän ne sai, ammensi kaiken hyvä itsensä. Ja sieltähän on tullutkin hyvin muusikkoja. Hyvin soittajia. Joo. Jatsoittajia. Kyllä. Joo, sä puhut vielä tuosta jameista, se jotain niin kysyit, olisit halunnut kysyä. No jo lähinnä, että... No se alkoi joskus, nuo jamit oikeastaan alkoi siinä 50-luvun puolenvälin maissa, varsinaisesti Helsingissä, niin minä muistaisin ainakin. Voi olla, että joku muistaa paremmin, mutta... Olisiko nämä olleet nämä mäyräkolojutut just? Ja ne oli vasta loppupuolella. Joo. Mutta meillä oli semmosia... viihdemuusikot järjesti semmoisia jameja pitkin ympäri Helsinkiä tuon noissa ravintoloissa. Joo. Ja ne oli semmoisia niin kuin jamitilaisuuksia niin kuin puhtaimmillaan, että siellä oli joku, ei ollut edes niin kuin house-bändiä, niin kuin sanotaan, että olisi joku housebändisiä paikalle kutsuttu, vaan sinne tultiin ja siellä soitettiin ja sinne tuli siellä, se keräs porukkaa siihen aikaan hirveästi. Joo. Ja kyllähän niitä paikkoja, Elanolla oli tuossa Siltasaaren kadulla siinä. No, sitä Hakaklubi vai? Hakaklubi. Joo. Sekin oli siellä sit jossain vaiheessa. Ja kyllä niitä jamipaikkoja sitten alkoi ilmestyä. Et se oli kyllä oikeastaan uusi elementti tuossa 50-luvulla puolenvälin maissa. Joo. Et kyllä se, niitä sitten. Ja sitten kun näitä tuli vierailijoita,
konserttivierailijoita tuli, niin niille järjestettiin joku pieni iltapala ja vähän juotavaa ja pyydettiin aina mukaan. Niitä oli sitten ravintola Kaisaniemessä ja Polilla ja niitä oli kaiken näköisiä semmoisia puolivirallisia epävirallisia. Ja me. Joo, niin oli joo. Joo, ja ihan mukavia tilaisuuksia. Joo, kyllä niistä nykyään ei ole enää oikeastaan. Tulee, jos on joku jami-iltakin, niin se on semmoinen joku kokonaisuus tulee sinne. Joku trio, joka on soittanut yhdessä. Joo. Ne tulee sinne ja soittaa se oma ohjelmisto. Sitten tulee toinen bändi sinne, ne soittaa oma ohjelmisto. Et varsinaisia semmosia puhtaasti semmosia jameja ei oo enää ollutkaan oikein. Mm. Et ne on niinku nykyaikana vähentynyt. Joo. Jostain syystä en tiedä. Se on kai se joku semmoinen, mikä soittamisen pelko siihen nyt sit voisi tulla. Joo. Mutta semmoinen normaali jami-homma on pois. Mm, et vaikka tuolla nyt VPK:llakin yritetään niitä järjestää, mutta... No siellä on vielä, on semmoista... Kyllä mun mielestä se pikkusen on. Joo, sitä on vielä siellä. Mä en ole käynyt niin sen verran huonossa kunnossa ollut. Niin. Mitä mä olen käynyt siellä, niin mä olen sitten ollut semmoisen bändin kanssa mukana siellä. Ja sitten joutunut tietenkin soittamaan muitakin asioita, mutta et sielläkin on vähän tätä justiin. On, että kyllähän sielläkin sitä housebändiä on. Housebändin kanssa joo. Joo. Mutta se nyt ei mitään. Oi, eilen mä olin Pohjolassa, niin siellä oli kans sama. Aaro järjestänyt jamit. Joo, ne oli kans semmonen, että monta bändiä. Joo. Ei siellä varsinaisesti keskenään sitten pahemmin soitettu. Niin, että siinä oli aina bändi kerrallaan sitten. Mm. Joo. Että en tiedä, että onko se käyvä. No, sitä ei tiedä. Joo. Sitäpä ei tiedä. No, mutta soittotilaisuuksia kuitenkin on aina. On, joo. Kyllä niitä olisi enemmänkin, kun me tällä hetkellä vaan jaksa lähteä. Joo. Nyt mun tässä olisi sairaus. Tai tuo, ei nyt sairaus ei ole enää päällä, mutta tämä toipilasaika on semmoista. Mm. Toipilassa aika on semmoista, että se estää lähtöä tuonne EM:n tommosiin tanssikeikkoihin. Enää vitsis lähteekään. Ei, nehän on ihan kauheita. Joo. Ne on ihan kauheita. Se on semmoista sössöä, mitä siellä on, että ei kiinnosta. Mm. Kun ei tarvi. Niin, kun ei enää tarvitse. Mm. Miksi sä kiusaisit niin itseään? Oli tässä muutamia vuosia sitten semmoisia hienoja, kivoja häätilaisuuksia. Joo. Missä morsiankin sanoi sitten meitille, että vaikka sitä oli jo isänän kanssa puhuttu, että me ei sitten soiteta humppaa, että se on ihan varma. Mm. Että ei kannata tulla pyytääkään. Niin morsian ennen iltaa niin sanoi, pojat, muistakaa, koko ilta pitää soittaa swingia. Mm. No se oli varmasti ihan mukava. Onhan näitä oli paljon. Ah. Juu. Ne oli ihan hulluna. Joo. Ja tämmösiä keikkoja oli paljon meillä. Mut nyt se viime vuonna se alkoi loppua kesästä. Mm. Ei ollut enää tilaisuus lähteä mihinkään. Oli hoidossa, niin se. Mm. Kyllä. Joo, tää on ollut ihan mukava kuunnella sun jutustelua. Ja että tästä on tuleville sukupolville sitten jotain vinkkejäkin. Joo. Kyllä. Joo, sä oot paljon kertottavaa. Voi.
Varmaan, joo. Kiitos. No hei, mitä?